Terve, terve ja terveisiä täältä Julkarin ullakolta, jossa minä olen katselemassa tätä lamppua ja piilottamassa sen taakse minun kasvoni. Ei siitä sen enempää sitten, mennäänpä sitten suoraan asiaan. Elikäs, videon aiheena todellakin olisi siis Oracle-klassi, ja sehän on siis se uusi klassi, joka tuli sen takia tähän Adventure Quest Worldsiin, koska AE, vai oliko se nyt Adventure Quest Worlds, niin sai miljoona tykkääjää. Ja näette se tässä pelin alalaidassa on sellainen summa. Tällä hetkellä siellä on 1,023,675 henkilöä tykkää tästä. Nyt tämä on ehkä yksi hyvä. Tämä on yksi hyvä juttu minun mielestäni. Tai siis oikeastaan mitä minä olen sanomassa, on se, että Facebookista on kerrankin hyötyä jossain. Tämä hyvä juttu Facebookin kannalta, että sellainen on olemassa. Muutenhan Facebookista ei välitä vittuakaan. No niin, elikkä sitten. Ensimmäisenä minä siis todellakin ajattelin mennä nyt tuonne Wheel of Doomiin katsomaan, saanko sieltä mitään. Näet taas kuinka huono niiden minä olen. Minä en yleensä kanssa Wheel of Doomista enkä Wheel of Destinystä mitään. Nyt minä menen kuitenkin sinne ja katsotaan saanko minä jotain. Elikkä mennäänpä se Wheeliin. Sen jälkeen olisi voinut suoraan mennä kyllä Wheel of tuonne Doomiin, mutta minä menen Wheeliin nyt. Mennäänpä sinne sitten. Kuten näette, minä olen memberi, minä saan kerran päivässä pyörittää, ja tänään on taas aika, kun minä saan pyörittää. Säästin tämän pyörityksen ihan tätä videoa varten. Nyt pyöritetään, sieltä tuskin tulee mitään, mutta pyöritetään silti. Juu, sieltä ei taaskaan tullut mitään, sinä näki jo tostakin, että tuossa ei tullut mitään ilmoitusta. Tai tuli sieltä nuo 10 000 goldia ja XP:tä. XP-boosti. Ja sitten taas Fortunen potioni. Ne ovat minulle ihan hyödyllisiä kuitenkin, koska minä niitä paljon käytän. Doriini. Ja sitten toinen asia. Mennäänpäs Battleoniin. Tai no, ei tarvitse mennä välttämättä Battleoniin. Mennään tänne. Wheeliin vaikka seisomaan. En menekään tänne. Täällä on tällainen Oracle-tyyppi. Mennään tänne. Ei mennä tännekään. Mennään takaisin julkari. Minä tarvitsen yksinäisyyttä, kun teen tätä videota. Olen sinä yksinäinen tässä videossa. Mennään ulkoa takaisin. Nyt en ehkä tiedätte. Ehkä et tiedä, mutta tänne on tullut uusi kauppa, New Investment Trinket. Ja se on tässä jossain, tuossa. Mikä tämä siis on? No, tämä on siis investointijuttu. Tämä on tällainen ennenkin ollut tässä Adventure Quest Worldsissa, eli osta tuon esineen ja 1000 Adventure Questsille, ja sitten kun se tietty tuo November 1st saapuu, niin sinä saat tuota noin. Kun myyt tämän esineen, sinä saat tästä esineestä 1250 Adventure Coinsia, eli jäät 250 Adventure Coinsia voitolle. Taas kun jos ostat Legend Investment Trinketin, niin jäät siitä 500 voitolle, koska saat siitä 1500 Adventure Coinsia. Eli suosittelen ostamaan. Jäät siitä siis, jos olet memberi, osta molemmat. Jos olet, et ole memberi, osta tämä. Jos sinulla ei ole varaa ostaa molempia etosta, jos sinulla ei varaa ostaa kumpaakaan, no sitten tyydyt siihen, että et sä jää voitolla sitten mitenkään, et sä saa ylimääräistä Adventure Coinsia. Yhteensä se on 750 Adventure Coinsia, ja itse investoin ja aion investoida nyt. Ostan nyt. Tässä videon aikana näytän teille, kuinka ostan. Enkä myy niitä. Videolle jää 594, no. No shit, no worry. Ei haittaa. Mä saan ne takas. Korkojen kerran. Mutta jos katsotaan, kun mä yritän nyt myydä niitä, kuten ehkä huomaattikin, se näyttää sen ihan väärä. Ei tänne pitänyt mennä. Otetaan vaikka tämän kauppa sitten tästä. Jos yritän nyt myydä ne, niin saa 900 vain. Ei kannata myydä. Ei, se on virhe. Myydään sitten vasta, kun se November 1st saapuu. Eli ensi kuun ensimmäinen päivä. Mutta tietysti Amerikan aikaa se on eri asia. Ja se oli kello 18. Taisi olla aamulla. En ole ihan varma. Mutta kuitenkin sille ei mitään merkitystä, mitä minä selitän. Te tiedätte kuitenkin suunnilleen. Eli ennen tuota ensimmäistä päivää teidän ei kannata myydä sitä. Vaan myytte vasta, kun ensimmäinen päivä on ohi. Ja nyt menen siis tuonne. Tai no, menen oikeastaan. Piraatesiin. Tai no. Piratesiinkaan. No ehkä Piratesiin menen kuitenkin. Pirates. Menen sinne. 1337.
Olen tällä hetkellä muuten Memberi serverissä. Evil server. Muistutin teitä. Ja tuon sen VIP Battlecon, minkä tuo taisi ollakaan, niin patken, missä on sen korni kuva, brutakorni kuva, mikä onkaan. Brutalkorni, mä muista hänen nimensä nyt, niin sen saa sitten tuolta, kun tappaa sen ultra brutalkorni, mikä olika. Sen saa sitten, kun tappaa sen. Mutta joo, tosiaankin. Ja sitten tämän... no mä puhun mistään muusta. Podcasta sitten. Mutta tuota noin. Mennään tähän klassiin sitten itse. Eli tähän tuli juuri uusi Oracle-klassi. Minä puhuinkin siitä jo. Että kun saimme tämän miljoona Facebook tykkää, ja me saimme tämän klassiin sitten tähän peliin. Tämä on siis aika tiimihenkinen klassi. Eli tämä on niinku assist-klassi. Ei partissa parhaiten menee tämä klassi. Voisin sanoa, että tämä on Healerin ja Bard-klassin yhdistelmä ja paljon parempi. Mennäänpä sitten tähän skilleihin. Statseista ei kannata välittää, mutta suosittelen itse Full Witchardia tai Full Healeria. Mutta ehkä Witchard on parempi kuitenkin. Tekee ehkä vähän enemmän damagea autoa takilla. Mennäänpä sitten ensimmäisen skilliin. Elikkä, tai aloitetaan passiivisesta skilleistä. Passiivinen skilli, Hidden from Enemies. Nostaa wisdomia 20% ja taas tämä Available to Allies All Healing increases by 15%, eli kaikki healaaminen 15% nousee. Tarkoittaa varmaankin kaikkien, jopa kavereiden healingia. Todennäköisesti. En tiedä sitten missä kohtaa, mikä healing, onko se ihan tämä healingin vai hotti. Eli healing over time. En tiedä sitä sitten. Että täytyykö mun olla tehnyt se healingi niihin, että se tehoaa. Mutta kuitenkin ei siitä sen enempää sitten. Ensimmäinen skilli. Tämän klassin ainoa skilli. Joka no... voi sanoa, että ainoa skilli, joka on... puolittain... offensive skilli. Eli hyökkäävä. Mutta ei oikeastaan. Tällä ei ole hyökkäysskilliä muuta kuin autoatakki, minun käsittääkseni. Eli mitä ensimmäinen skilli tekee? Tämä varmistaa sen, että sun seuraava autoattakki on critical strike. Ja siinä on 5 mana kulutus ja 8 cooldowni. Tässä on myös mahdollisuus saada prophetic vision, joka nostaa intellektiä critical strikea strikein tai eli oikeastaan sanoisinko niin intellektiä ja critical strikein damagea 30% 15 sekunnin ajaksi. Ja sitten tämä toinen skilli, Grope Divination, on myös taikaisku, kaikki ne ovat taikaiskuja, muistutan siitä, niin tämä antaa ystäville healttia 3 ystävän asti, eli sinun ja 3 muuhun, while placing random judgment on each based on their relationship. Ja tämä, mitä tämä loppujuttu tekee sitten, niin tämä nostaa statseja tyyliin, kavereiden statseja, käsittääkseni ehkä myös omia statseja, mutta kavereiden ainakin. Tai ja antaa tyyliin heal over timingin heille. Te voitte katsoa design notesista tämän, koska siellä lukee ne, mitä ne tekee, mitkä ne kaikki erilaiset on. Niitä on erilaisia, mä en niitä muista ulkoa. No sitten on kolmas skilli. 20 mana 14 sekuntia cooldownia. Share a photographic image with friend of your opponent next movements. Eli tää nostaa sinun tai sun kaveris. Increasing your or your allies chance to dodge. Nostaa siis mahdollisuutta estää vihollisen iskut 50% ja critical strikea 30% lyhyeksi ajaksi. Itse en kauheasti käytä tätä, mutta varmaan tulen käyttämään. Kuten huomaatte, tämäkään skilli ei teille tee damagea. Ja sitten tämä viimeinen skilli. Advanced Procrastination allows you to read your opponent's timeline and notify allies of his weaknesses. You will either block most of your opponent's attack power or ignore most of your opponent's spell power for a short duration. Elikkäs, tämä siis vähentää vihollisen damagea, toisin sanoen, jos vihollisen tekee magical damagea, niin tai spell power damage oikeastaan, niin jos tulee tämä ignore, niin sitten tämä vähentää vihollisen tekemää magical damagea. Jos tulee block, niin tämä vähentää vihollisen tätä attack poweria, eli tätä fyysistä hyökkäysiskua.
Ja tämä on siis ihan randomi, sä et saa valita kumpi se on, mutta mä näytän miten se toimii. Ja sitten rank 10 passive. Mikäli ymmärsin oikein ja luinkin sen tuolta design notesista, niin se tekee, se antaa kaikille kavereille. En ole ihan varma antaako ihan kaikille, mutta ainakin suurimmalla osalla niin täydet healtit ja tekee heistä no, hetkellisesti kuolemattomia tai tällainen tyylistä. Siellä luki invisibility, joka on näkymättömyys. En tiedä, oliko siinä sitten kirjoitusvirhe. Voitte design notesista itse lukea sen. Itse en tiedä, miten tämä tapahtuu. En ole nähnyt vielä rank 10 passiivi aktivoituman. Mutta nyt minä näytän, kun minä... No. Voisin oikeastaan mennä tänne hakkaamaan tätä. No niin, aloitan ensimmäisellä skillillä. Tule tänne senkin mursu, minä haluan sen tulla tänne. No niin. Foresight. Seuraava isku oli... Noin. Nyt oli Prophet's Vision. Sitten seuraava. Aika hidas. Sitten voi käyttää tätä Shared Linkkiä. Kuten huomaatte, tämä klassi ei tee paljon damagea. Ja se ihan syystä, että tämä ei ole mikään super damage klassi, vaan tämä nyt on tiimiklassi oikeastaan. Tiimille paras. Varoitan. Mutta ilmaisklassiksi erittäin hyvä. Tarkoitan niin kuin ilmaista, että AC ilmainen ja ilmaispelaajille, kaikille pelaajille. Jos toi iskis mua jossain vaiheessa, olisi mukava nähdä. Se nyt näyttää iskevän mua aika vähän. Noin dotkeita jotain. Jotain vastaavaa, joka kauan kestää. No näytän nyt kuitenkin tämän toisen skillin. Näet tuli 3000 healthia, se oli no voisi sanoa kritikaalinen. Ja healing over timingia ei tällä kertaa tullut, mutta onneksi siinä on lyhyt cooldowni. Nyt tuli healing over time. 2 kertaa healing. 3 kertaa healing. 4 kertaa healing. 5 kertaa healing. Tuli 5 kertaa. Uudestaan. Tämä ei nyt kauhean loppu. Tämä on, voisin sanoa, että tämä on hyvä sooloklassi. Kaiken hyvä sooloklassi sillä lailla, että tämä ei kuole kauhean helposti, mutta niinhän on tietysti healerikin. Mutta siinä vaikeastaan hemmetin kauan tappaa vihollinen. Jos toi iskis muuhun nyt vaan, niin voisin näyttää se. No niin, se iski 125. Nyt se iski 123. Nyt ehkä näette ton healtin. Nyt mä käytän tätä skilliä. Se 113, nyt mä käytän sitä ignored. Nyt tuli väärä. Se oli tämä... Se pitää tulla blokke. Niin sitten te näette sen, että se tekee muuhun vähemmän damagea sitten, kun toi aktivoituu toi ignored. Laitetaan nyt... Nyt tuli blokke taas, se feilas. Ei, nyt tuli oikein. Nyt se tekee 24 damagea, muun äsken huomasitte. 25. Se vähensi siis damagen. Ignored. Nyt te huomaatte taas, koska ei ole magical damagea, niin se teki 128 damagea minuun. Koska ne on fyysisiä iskuja, niin sitä ei tuolla blokket. Joo. Kokonaisuudessa on ihan hyvä klassi. Todella hyvä klassi. Ignored. Kyllä tällä soolottua. Jos tällä klassilla ei saa soolottua, niin sitten on aika ihme. Tää on sellainen klassi, että tällä pitäisi saada soolottua kyllä. Joo. Ignored taas. Onko muuten mahdollista, että mä... Tekeeköhän tämä viimeinen skilli damagea sittenkin? Ei tarvitse tehdä. Ei, kattokaas vaan. Kattokaas vaan. Tämä viimeinen skilli, mikä tässä on, niin... Katsotaan. Joo, kyllä. Tämä viimeinen skilli tekee damagea. Huomasin vaan, että tämä viimeinen skilli tekee ainakin damagea. Kattokaas nyt. Joo, kyllä se tekee damagea. Tää tekee kaikista eniten damagea tää viimeinen skilli. Kannattaa käyttää sitä. Hei, mutta video oli tässä. Kiitos katsomisesta. Ensi kertaan tajusit varmaan Clashin Pointin. Morjesta.